tein sitten sen virheen ja raavin kaulaani ennen kuin aloitin videon. Nice. Mut joo, hello! Meikä on Pakpa ja Dopin uusia kenttiä jatkuu taas ja mistä johtuu, että tää toinenkin jakso alkaa just tällaisella, niin mitähän siellä on? Mä lyön vetoa, niin toi lukee jotain. Mitä sä katot, nainen? Ai. Mä odotin jotain muuta, mutta mä olin onneksi mieto. Hello! Tästä tuli mieleen, että joskus pienenä vielä, kun mä en lukinut ovia vessassa, kun mä en saa sitä välttämättä enää auki, niin veljen kaveri kerran yllätti mut vessassa, kun mä istuin siellä asioillaan ja se oli silloin niin noloa. Nykyään sille vaan nauraa, mut silloin se oli noloa. Se oli siis niin noloa pienen. En mä tiedä, kummalle se oli nolompaa, sille veljen kaverille vai mulle? Varmaan sille kaverille. Mun pitää auttaa Ninjaa. Tuli mieleen Ninjasta, että... Anteeksi, mitä? Hän on lääkäri. Tuli Ninjasta mieleen, että... Mä oon nyt innostunut katsomaan Narutoa jälleen kerran. Mä oon 4 kertaa kattonut sen samaan kohtaan ja lopettanut kesken, kun mä en oo jakson katsoa eteenpäin. No nyt mä taas lähestyin sitä kohtaa, että onko tää 5. kerta, kun mä keskeytän sen taas. Ja tässä on nähtävästi, miksi tämä on niin painava, joku hotellilaukkujen viejä. Ja tuosta pumppaksesta päättelen, siellä on joku elävä. Ja tuli hotellista mieleen, että eilen tuli tosiaan A Dead of Nightin finaalijakso. Käykää tsiikaa, jos ette ole tsiikannut. Ja miksi niin painava? Koska hän ei ole matkalaukku, vaan hampurilaisia syövä jäbä. Okei, mun pitää poistaa tatuoinnit. Ai ne tatuoinnit on hänen housuissakin. Pakko sanoa, että tää mun mielestä näyttää paremmalta ilman tatuointeja. Eli mä en saa ottaa housujen kuvia pois. Okei, noin. Se on aivan sad. Mun pitää löytää pilleri. No pilleri on Noin. Tadaa, siinä on pilleri. Mä muistan, se on pienenä. Se oli punainen ja valkoinen. Maitohappobakteereakö ne oli? Kun mä en pystynyt pienään nielemään niitä, niin vanhemmilla oli tapana, että ne avasi sen ja muussas niinku lusikkaa maidon sekais. Mun piti ottaa se. Hyvin se maistui pahalle. Auta häntä löytämään vessaan. Ahaa, me saatiin. Auta häntä löytämään vessaan, no se on miesten vessa. Leikisti. Eli mun pitää löytää balanssee. No mun pitää yin yang, noin. Siinä on meidän yin yang karpit. Ja pitää pysyä tässä muodossa, eli mä kai sitten kumitan vaan nää ulkoreunappo. Mitä sä haluut? Häh? Okei, haluuks sä näin? Niinpä tietenkin, hän on sillä abba, jut. Mun pitää pelastaa turistit Loch Nessin hirvi. Aha. Se ei ollutkaan hirvi, vaan se olikin sukellusvene. Mä odotin, että sieltä olisi tullut joku hirviö, mutta no ei väkisin. Mun pitää löytää haukka. Onko se tuolla? Ei. Mä löysin haukan. Okei. Täällä on vähän jalkakarvoja, kitikäät ja haukka. No haukka on siellä. Haukka on siellä! Vai kotka, mikä liekää. Siellä se on. Noin. Mä en ymmärrä sinä sitä kuvaa. Mitä tarvitsee tuubi? Mitä sä tarvitset tuubi? Pitääkö se avata se korkki? Ei. Mamma. Mitä tarvitsee tuubi? What does the tube need? I don't know, mitä... Helman vai mikä ikinä onkaan. Okei, toi oli aika random, if I can say. Okei, eli mun mielestä niistä pitää saada venyvämmät. Anteeksi, mitä? Mä tykkäsin niistä edellisistä. Miksi niistä pitää tehdä tän näköiset? Mun mielestä ne on rumat.
Mikä ei ole oikein täällä? Miksäs... Anteeksi. Ahaa. Okei. Eli... Noin. Miksi mä en saanut kumittaa tätä? Miksi mun piti kumittaa vaan toi? Eli hän yritti salakuljettaa suseja mukanansa vai... What does this mean? Mun pitää löytää silta. No tota, siinä on aurinkoarmas, sieltä tulee vettä. Mun pitää löytää silta. Omasta mielestäni minä katson tätä siltaa koko ajan. Aivan, eli mun piti löytää ei siltaa, vaan sateenkaari. Right, no tosta ei kovin yli siltikään pääse. Eli mun pitää lähettää tää lomalle. No mä veikkaan, että sä oot jo lomalla, koska mä otan tästä nää maton reunat pois. Sä oot uimapatjalla ja sit mä otan sut nähtävästi bikineille. Noin, nythän on beachillä lillumassa patjalla. Mäkin haluan mökille lillumaan uimapatjalle. Nyt! Tai itse asiassa nyt. Sillä on kylmä. Ja se menisi nyt mökille uimapatjalle. Mä jäätyisi. Tuolla tulee lunta niinku Esterin bebasta konsanaan. Siis... Mä oikeesti pian hautaudun tänne lumeen. Mä en ollut 2 päivää ajanut autolla. Ja siinä oli tällainen kerros lunta. Tällainen kerros lunta päällä, oh my. Siinä meni ihan sikakauan putsata se. Eli mun pitää auttaa pesemään auto. No menkää pois pierupäät. Oikein minkä pois pierupäät. Noin, auto on pesty. Pierupäät eivät kakis siihen enää. No mun pitää poistaa vääryydet. Noin, ja no... Anteeksi, mitkä vääryydet? Siis mitä? Äsken mä tein samaan, miksi se silloin kelvannu? Mun pitää piristää kitikäät. No mä otan sitä sateenvarjon pois ja... Oh, so cute! Eli kenet Lady Justice valitsee? Hän ei halua luntata. Eli mitä? Musta tuntuu siltä... Että Lady Justice, hän otti ilmeisesti tuon rosvon, koska hän on myös itsekin rosvo. aivan, hän on itsekin rosvo. Eli mun pitää tätä laiskiaista rauhoitella, oho. No entä... Se on vaan hamster. Mut miksi sulla on tommonen puku päällä? Eli tota... Tämä on ilmeisesti Aatami. Tuo heppa näyttää hyvin järkyttyneeltä. Hän näkee jotain, mitä me ei onneksi nähdä. Sitten tuolla on toi käärme. Mä en nyt jostain kumman syystä haluaisi pyyhkiä tuota hänen lannevaatettansa pois, koska mä haluan nähdä, mitä siellä alla on, mut kai mun on pakko. En mä halua. Tää kaksimielinen vitsi on niin tyhmä. Voi luoja, bye bye. Ei toisin sanoen, mitäs lääkäri tarvitsee? No et ainakaan sitä, vaan sä tarvitset tämän jutun, minkä sä tunget sen asiakkaan kurkkuun, niin et se meinaa oksentaa. Ja sit oot siihen, ei näyttäis tulehtuneelta. Kenet hän löytää sieltä? Krokotiilin. Hän löytää krokotiilin. So cute, krokotiili on niin sepeä. Missä on hänen lapsensa? No ilmeisesti siinä he ovat. Noin. Siinä on hänen babyos. Mikä ei ole oikein täällä? No oikein ei ole se, että se pitäisi niinku näyttää tältä. Koska se on kirves. Mun pitää löytää flamingo. No... Miten mä löydän flamingo? Aivan. Mun piti ottaa vaan pyykkipoika pois, niin tästä joutsenesta tuli flamingo. Mun pitää tutkia tämä miekkonen. Ei, hän on ilmeisesti käynyt salilla ja mikä toi on? Okei, hänellä oli piiska sukassa. Bye bye! Eli jos tää on nelonen, niin tuo menee pois. Maailman helpoin tehtävä. Mun pitää löytää emoji.
Niin mä löysin sen. Mä löysin sen emotion. Ehkä. Okei, mä en löytänyt sitä. Mä en löydä sitä! Se oli tämä hymiö. Mun aivot ei edes ajatellut tätä hymiötä äsken. Ei täällä näin. Mikä ei ole oikein täällä? No oikein ei ole se, että tuo katselee. Mene pois. Häivy. Häivy. Stop it. No kai mä sitten otan tämän tästä pois. Noin. Te lapset. Mun pitää ruokkia nää muurahaiset. No siinä on teille lollipop, lollipop. No musta tuntuu siltä, että mä tiedän jo missä on banaani. Tähän on se sama. Mun piti tää niinku korjata eksiis, mutta mä löysin banaanaa. Sinä pyöritit tavallaan samaa. Anteeksi, mitä tuolla tapahtuu? Mä ehkä edes haluat tietää. Aihän joogaa. Pieni kysymys tässä joogassa. Jos sun rintakehä on tuossa, millä ilmeellä sun naama on tonne päin? Pöllö. Mistä ne pitää tehdä toi reikä? Noin. Ihan kun tais ollut jo. Mun pitää löytää wifi. No siellähän on. Siellähän on! Mun pitää open the door. No minä avaan sen näin. nyt meni taas alusta. Pelottele tyttöä. Eli 474 alkaa kiertään ympäri taas. Eli nyt me otetaan taas päivitystä. Nice. Kertokaa mielipiteitä tästä jaksosta ja tälleen. Muistakaa painaa matelle peukkoa ylöspäin ja niinkin yksinkertaisesti kuin klik. Painakaa tilaus ja kello päälle, niin ette missaa videoita. YouTube kyllä ilmoittaa, kunhan kello on päällä ja tilaus, kun tulee uusia videoita. Joka päivä tulee normaalisti 2 ja kiirepäivinä 0-1, näin by the way. Eli jos ei tule ilmoitusta, niin tulkaa itse aktiivisesti katsomaan, onko tullut jotain. Että ette missaa videoita, niin kuin wink, wink, wink. Moikka! Buddy, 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 buddy,